Ja nyt on aika illan viimeisen esiintyjän. Tervetuloa Ramin Sohrab! Vitja, että oli kova meno ja en varmasti tunne yhtään pikkupoikaa, joka ei olisi ilmiliekeissä tosta. Sä oot niin jatkossa. Onneksi olkoon, nähdään jatkossa. Isä on ollut valmentajana ja sitten valmentanut näitä itsepuolustuslajeja mulle. Ja isä on tänään myös täällä katsomassa esitystä. Kun harjoituksen jälkeen mä en mene omaan kotiin, vaan me mennään samaan kotiin. Kumminkin sielläkin tulee keskusteltua kaikkea, niin se on niin helppoa, mutta kyllä sitä arvostaa. Iranissa hän on julkis, mutta mä haluan taas tehdä sitä maailmalla, että olla valkokankaalla ja tehdä sitä näyttelemistä. I know Kung Fu. Show me. Hyvä yleisö, Ramin Sohrab! Ramin Sohrab. Ramin. Ylitit itsesi ja sen lisäksi vielä 10 muuta ihmistä. Niin, kyllä. Mitkä on tunnelmat? Menikö Todella hyvin? hyvät. Hyvin meni, mutta tuomarit ja yleisöä katsomassa kotona ne päättää sen. En minä. Ramin, aivan fantastista. Kiitos. Mä olen joskus sanonut, että taistelulajit ei sovi näyttämölle, että se on ilmaan potkimista, bla bla bla. Mä muutan kaiken nyt just tällä hetkellä. Sä olet ihan yli kylän. Minä kiitän. Sami innostui tästä ohjelmasta. Kyllä. Jonkin verran mä nimittäin kuulin, kun se kiljahti. Niin kuin miehet nyt kiljahtelee. Joo, joku erikoinen ääni sieltä tuli, mitä en ole ennen kuullut. Ja saattoi multakin lähteä joku ääni, mitä en ole ennen kuullut, koska jos mä oon jotain kehunut tähän mennessä, niin mä en ymmärrä, mitä mä tarkoitin, koska sä olit järjettömästi paljon parempi. Kiitos oikein. Todella. Mä oon tehnyt duunia stuntmanien kanssa ja
Sä oot hyvä tuossa sun lajissa, mutta sitten kun sulla oli näyttelemistä siinä, niin sä oot paljon parempi tuossa taistelulajissa kuin näyttelijänä ja se laski mun pisteitä. Mulle ei kolistu niin kovasti kuin viimeksi jostakin syystä, mutta ei kukaan voi sanoa, ettetkö sä ois hyvä. Sä olet loistava. Hyvä yleisö, Ramin Sohrab. Kiitoksia. Ja nyt piinaava odotus on päättynyt, nimittäin tuloskuori on saapunut. Kiitoksia. Saanko minä avata? Ihanaa. Katsojat ovat äänestäneet jatkoon. Äänten perusteella jatkoon pääsee Ramin Sohrab. Onneksi olkoon. Rami, osasitko yhtään odottaa? No kyllä piti olla aika nöyrällä asenteella tuolla, mutta en osannut odottaa niinkään paljon, mutta hyvältä tuntuu, että näin kävi. Hienoa. Ja aiotko vielä ylittää lisää ihmisiä? Kyllä, ja palkita kaikkia, jotka äänesti, ja me teemme niin hyvää työtä, että finaaliesityt näyttää niin kuin parhaammalta kuin koskaan. Hieno homma. Sä olet siis valmis. Ramin Sohrab. Tälle.